Se on ihan toista tehdä biisejä tavallaan syntsällä kuin skitalla, että... Sano sille, että pitäisi vähän niin kuin... Mä ajan yhtä kusessa tässä kuin muutkin ja samassa kusessa mä edelleenkin. Tämähän on siinä mielessä jännä levy, että me oltiin soitettu pitkään näitä biisejä jo keikoilla ennen kuin tultiin tätä tekemään. Että monesti nykyäänkin varsinkin bändit ensin tekee CD ja sitten lähtee keikoille, niin tätä oli veivattu kuukausi tolkulla näitä biisejä jo keikalla. Ja sen mä muistan, että siis koko albumin teko kaikkinensa kesti 2 viikkoa, siis 10 päivää, etteihän näitä kovin montaa kertaa otettu. Niin. Ne oli eka tai toka otto, mikä sitten jäi, että nämä oli aika hyvin niin kuin valmiita kyllä. Mun mielestä näin mun kirjoittamat tekstit tuolla levyllä niin kertoo itse asiassa aika paljon samasta aihepiiristä, että siinä on just niin kuin joku tietty aikakausi loppu ja uusi alkaa. Ja tietty sellainen levottomuus ja jonkinnäköistä hakemista. Sellaisia fiiliksiä, mitkä on tullut niin kuin itsestään ulos, mitkä sitä aiemmin niin kuin on pysytellyt piilossa, mutta se, että esimerkiksi tämä moottoritie teksti sinänsä, niin sitten on, se on muodostunut jollain tavalla sellaiseksi profetiaaliseksi mun omassa elämässä, että mä oon suunnilleen joutunut elämään sellaista elämää, mitä mä siinä laulussa kirjoitin jo vuonna 80, että aika levotonta meininkiä, jätti koko ajan jotain hakee. Että kun kuuntelee näitä tää on muukin. Niin, ja sitten tää tulee tää kun lähtee tää soolo, niin täällä on otettu näitä efektejä täältä sit. Meillä se Samin huuto. No se ei tuu vielä, se tulee vasta. Pannaan Samin huutokin päälle, että tässä tulee sitten seuraavaksi, lähtee kitara ja... Ja sit tulee kitara. Tämmönen nouseva... Ihan friitä. Niin. Mikä toi sun... Se on se syntsä ja sitten täältä tulee tää... Eli se soolo jatkuu täällä, kitar... Ja sitten tulee... Kävitte sitä oikeesti syömässä tossa? Mennä. Joo, tää täytyy kuunnella uudestaan. En tiedä mitä tässä on, mutta kyllä tää on aika tää, niin tossa Pajamäen metsästä käyty, mutta täältä. No niin. Että jakso loppuun asti. Kyllä, joo. Sanotaan, että se, ne jutut, mitä mä sillä levyllä niin kirjoitin itsestäni ja siitä maailmasta, mitä mä koin, niin ne on ollut jollain tavalla, niin kuin mä sanoin, niin profetaalisia, että ne asiat, mistä mä silloin kirjoitin, niin ne on ollut aika sellaisia niin kuin mun omassa elämässä sellaisia guiding lightseja, että sen jälkeen, moottoritien jälkeen mä oon esimerkiksi matkustanut paljon, mä oon ollut kaikenlaisissa mestoissa ja viettänyt öitäni kaiken ihmeellisissä erilaisissa bambumajoissa ja muunlaisissa rotakoloissa. Voisi kirjoittaa oma kotilehteen pitkän laajan artikkelisarjan. Mutta se just, että jälkeenpäin ajattelin, että kaikki on ollut ihan loogista, niin kun, jos mä ajattelin mun henkilökohtaista elämää. Että mä kirjoitin omasta elämästäni ennen kuin itse asiassa ne asiat tapahtuivat. Taidon nähdä tunnel, jonka savua jo haistelee. Elämässä korvissa tuoksu tuulensa. Olen tulessa. Rintaan pakottaa, sydän tahto lentää.
nousta tuulen selkään. Vaikka silisi on sammettia, maailman asfalttia. Sisko tahtoisin jäädä, moottori tiukumaan. Kaupunkien valot mulle huutaa. Tahtoisin selittää, laiva odottaa. Olet mulle unelma, maailma on totta. Maailma on totta. Eli tässähän on sitten, nää on ne sun vasta. No ei, mihän kun mä muistin, että me oltais oltu Samin kanssa laulettu. Ei siellä ole kuin sun ääni kahteen niin kertaan. Sami on ollut vaan muuten mukana. Joo, se on ollut hengessä. Laulukopissa. Sami ainakin huutaa sen yhden jutun moottorit ja kummat. Joo. Niin, tää oli ensimmäinen meidän levyistä, jossa oli sitten näitä keyboardeja. Niin. Ja sehän tuli sitten tavallaan sen viimeisen syksyn jälkeen, kun se kokoonpano hajosi, niin sitten oli mulla niinku mahdollisuus niin uusiutua. Eli täällä on näitä. Keksi uusia juttuja. Tänne on soiteltu näitä, jos tässä tulee näitä. Ja tässä sitten tulee, pannaas tästä tätä. Täällä tulee näitä tämmösiä. Kirkko. Oho, joo, tää on se Yamaha, niin, tää on se Yamaha, mä tunnistan sen soundin. Ja kyllä se tavallaan näiden keyboardien käyttö sitten niinku vaikutti paljon noiden biisienkin syntymiseen. Että se on ihan toista tehdä biisejä tavallaan syntsällä kuin skitalla, että varsinkin moottorit, jos sen tietysti huomaa. Tässä on tosiaan soitettu tähän bändi sit vetänä. Joo. Vimpan päälle. Joo. Onks pakollinen viritystauko nyt jo tehty nä? Joo. Eli täällä on. Joo. Meillä oli se style, että aina kun jumppi lauloi, niin mä soitin rumpua sitten. Päinvastoin, joo. Ja se meni teillä keikoillakin aina luultavasti niin, sitten. Niin, ja se että oli nytkin, kun tehtiin tämä 1980 rundi, niin sama, sama jako. On ihan tiukka meininki tähän. Aina tuli vaan tappelu, kumpi viimeksi osti rumpukapuloja. Yleensä, yleensä se oli ollut minä. Niin, tai minä. Tiukkaa kitarointia. Että se olisi vaan taskinen itse. Nyt mä ihan muista. Tässä on nauhan tuplaus tuplanopeudella. Joo, tuo on nerokasta studioteknologiaa. Sillä oli hirveitä temppuja. Joo. Ja voi kuvitella, mutta kyllä siihen on aikaa. Mutta kyllä kun ajattelee silloin, kun nämä miksattiin, niin eihän kun kertoo, että mitä meillä oli käytössä. Kaksi EMT:n peltikaikua ja kaksi LA4 kompressoria. Siinä se oli. Että kun ajattelee, että nykyään pikku tietokoneessa läppärissä, niin sulla on jo kaikkea, että nämä on, että tästä levystä voi hyvin sanoa, että tämä on hyvin dokumentaarinen. Tämä on taltioitu ja pantu balanssiin ja pikkusen kaikua ja miksattu. Että ja sitten se oli aina tuolta studiopuolelta katsottuna niin sellainen meidän bändin keskeinen joke, mistä Risto ei tiennyt mitään. Että aina kun se, eli silloin kun pyörii ne nauhat, niin se on aina tarkkaa, kun painaa sitä startit. Pyörii! Sitten se käsi vispasi jumalalta puoleen viiskaasti. Joo. Ei, kun se on näinhän se meni. Pyörii! Joo. Se oli kyllä sitten aina se niin ja sen se vekslaaminen, se on joo, aina kun laulu ja sitten sitä piti ottaa taaksepäin sen kakkosen. Tosiaan se aina kesti nykyään, kun pystyi paneen minne tahansa, niin se oli vähän erilaista. Sitten välillä aina, kun oli luurit päässyt tuolla
tuolla hytissä ja sitten tota, oli joku kinkkinen kohta semmoinen, että pitäisi tehdä niinku laulaa näin tai näin. Sitten niinku, joo, odotan ihan pieni hetki. Se jäi se päälle, se komento. Sitten oli, mitä mä tämän näin? Sitten, mitä? Ei, se on kukkuu, se on tämä ääni. Sitten semmoinen hirveä neuvottelu. Sitten oli, haloo, kuuluu. Se oli ärsyttävää, kun ihan hermona niin muutenkin sille. Sitten kuuntelee niin vaan, mä hammin. Sano sille, että tota, vetäis vähän niin kuin näin. No, silloin oli tämä vanha sellainen niinku kaksijako, että niinku on niinku tamperelaisbändit ja helsinkiläisbändit ja sitten sellaista niinku ehkä ylläpidetettiin keinotekoisesti jossakin musiikkilehdistössä, mutta kaikkia tapahtui aika pienessä mittakaavassa, mutta tota, plus sitten tavallaan se tällainen kuin diinari ja punkkari vastoin asettelu, niin se oli jo taakse jäänyt elämään ja tota, ja Eput oli selkeästi menossa ihan omaan suuntaansa ja että se punk-vaihe oli niinku, niinku automaattomasti jäänyt taakse. Niin, et tota, et toi koko levy niinku, tuli tavallaan sellaiselle puhtaalle pöydälle ja alettiin vähän niinku ihan jotain uutta juttua. Ja kaikki tapahtui kuitenkin täysin niinku atavistisesti, ettei ei niitä sillä niinku kelattu sen kummemmin. Kuunnellaan hei lisää. Tässä on siis yksi biisi, johon ei tehty yhtä ainutta päällessoittoa. Ja tässähän laulu on tota, live, tämä otettu suoraan tässä, että tämä on tämä Olen kaunis. Tota, tämähän tota, lähtee siellä kitarra siellä. Ai niin, Pelle itsekin hei. Niin. Niin, että on ihan niin. Hunttia. Niin. Vuotaanko rummut muuten? Ei, onko ne jossain kopissa? On, kopi. Kato, tää laulu on otettu siellä kopissa ja rummuthan oli siinä isossa tilassa. Että tota, ja bassohan soitettiin linjaan, se tuli suoraan. Ja tota... Niin mitä, onko tää siis ihan 100% live? On. That's the way I like it. Joo. Se on vaan kun toi... Väkivalta päivänä, mutta se meni kanssa, mutta sä kuulee edellyttää jollekin aiemmille levyille. Siis ainoa mitä tähän itse asiassa lisätty on toi laulustemma tohon. Kunhan seuraava, sitten laulustemma kun tulee, niin onks... Tässä tulee. Et tossa on tuplaa. Mutta kyllä tässä on niinku rummuissakin kuulee, niin kyllä tää aikamoista niinku, tää on niinku... Tää ei klikkien kanssa onnistu tämmönen soitto, että tota... En usko mitalle, kun on omilla silmillään. Sysko tahtoisin jäädä, mutta viti on kuumaa. Kaupunkien pala mulle huutaa. Tahtoisin selittää. Varmasti Moottoritien biisinkin yksi sellainen viehätys on siinä, että se lauluhan se ajaa epiksessä, siis niinku melkein kautta linjaa. Se on vähän niin kuin joku Lou Reedin biisi, ne ei ole ihan niin kuin siinä kohdalla, se pieni sellainen hieno väpätys. Että tota, mutta kyllähän silloin kun tämä levy tuli, niin kyllähän tämä oli niin kuin tämän tyylin levyistä semmoinen, koska Atte kun oli miksauksessa, niin se... Se niin kuin, aina kun oli miksaus valmis, se kävi viepanemassa pikkusen laulua lyömään ja, tota, ja sanoi, että tässä, että tota... Just a good kodenappula. Joo, että... Ja varmaan niin kuin sen suosion syytä oli osin se, että tässä niin kuin laulu kuului hyvin ja se mitä siinä sanottiin, niin jokainen sen kuuli. Ja sitten, tota, mutta kuitenkin on niin, että ei se ole nyt ollut mikään iskelmä, vaan kyllähän se rähinnä sieltä tuli hyvin. Niin, se oli itse asiassa, joo. Että tota... Et se on tavallaan sellaista punkin jälkeistä meininkiä ja sitten tämän
Arin mukana tuomaan syntsän juttu. Et se ilmeisesti osoittautui niinku sellaiseksi oudoksi yhdistelmäksi vanha ja uutta. Niin, siis toisaalta sitten kun on kuullut, että niinku just nämä yöt ja dingot on sitten niinku, että tavallaan sit niillähän oli jo sitten keyboardeja heti kättelyssä niin. Muistaakseni. Ja sitten se tuli aika yleiseksi. Että tota. Niin, puhumatta vaan Threshold-levystä. Niin, joo. Niin on, tämä kuitenkin, tämäkin moottori tekee aika paljon poikkea niin viimeinen syksylevystä siis. Että siinä oli, et silloin niin vuodessa pystyi niin uusiutumaan ihan täysin. Niin kuin, et se niin, on aika huikeaa. Siis huikea, niin tekstitkin että, on ihan erilaisia. Niin, niin. Tota, ehkä vaikutti se, että sen viime syksyn jälkeen kuitenkin matkusti ehkä jonkun verran ja tota, oli enemmän niin kuin sellainen eurooppalainen fiilis tai joku, jotain kai sitä niin kuin haki niissä tekstissä. Siinä tapahtui niin lyhyessä ajassa kaikenlaisia sellaisia käytännön asioita, mitä piti hoitaa, niin ei sitä oikein kelannut, että miten se levy otettiin vastaan. Sitten se on kyllä keikolla huomasi, että kun jengi oli kuunnellut sitä levyä jo, niin tota, että oli se niin kuin sen aikaisen uran niin kuin, ja myös sen jälkeisen uran niin kuin, ja on sellainen suosiossa mitaten niin kuin ihan huippujuttu, että kun meni minne vaan, niin oli niin kuin mestat täynnä ja sitten sellainen hurmoksellinen fiilis, että se oli tavallaan, niin kuin tiedät sä, tuttu monelle muullekin bändille tai artistille, että yhtäkkiä kun joku juttu lähtee menemään, niin sä oot sinne, niin kuin, että mitä tapahtuu. Ja sitten kun sä alat vähitellen tajuamaan, mitä tapahtuu, niin se on mennyt ohi jo, se juttu, että se juna meni jo. Että se tuli nopeasti ja meni nopeasti. Mulle selvisi, me oltiin muuten Münchenissä Pellen kanssa ja mulla oli koekasetti. Mä astin Saksasta halvalla, hyvin halvalla, patterimankan, muistatko? Joo, joo, muistan. Ja sitten me laitettiin se kasetti soimaan ja muutaman bissen jälkeen niin totesin itsekseni ja varmaan Pellellekin, että vittu, me ollaan tehty hyvä levy. Tältä. Silloin selvästi, että hieno levy ollaan tehty. Mm. Sillä sai muutkin matkustajat kuulla aika hyvin siellä junissa. Oliko? Joo. Taas pitää... Hey, we are a band from Finland. You wanna listen to our music? Niin. Yes, yes, yes. Maailma, hyvä etä.
Mut kyllähän siinä oli semmonen törmäyslinja sit siinä, että oli periaatteessa tommoset niinku tavallaan New York Dolls -rokkareita ja sit mä dikkasin Ramonesta. Ja sitten ja mun mielestä Pelle Leija oli jossain siinä muualla ja Taskin oli vielä kauempana. Et sen takia toi ryhmä jäi. Et, no okei, siinä oli se Hanoi Rocksin perustaminen, mut se sitten se oli kuitenkin tavallaan, että mä olisin halunnut soittaa energisempaa, vielä energisempaa, mitä oli tää Moottorit. Ja niin kuin Pelko ja Viha, jos verrataan tähän, niin oli semmonen niin kuin. Niin en tiedä, että missä vaiheessa se, oliks Andyllä, missä vaiheessa silloin oli näitä suunnitelmia jo, että. No nehän kun me treenattiin bändi, noita siellä bändi koululla, niin niillä oli saada se Hanoi Rocks -juttu, että mähän tuurasin, tai olin niiden rumpalina vähän aikaa sille jammailtiin. Että silloinhan niillä oli niitä vittujuttuja. Vittu, me näytetään vielä. Mm. Kyllä. Mutta niin. Niin oli, sekin oli tiukka paikka. Sitten tosiaan, kun piti alkaa rundi, niin päivää kahta ennen soitti siellä Tukholmasta, että vittu, me ollaan nyt täällä Stokiksessa. Me emme tulla mihinkään. Oliko se vielä Seppo Westerinen, joka soitti tuolle Lidolle? Andy soitti mulle. Oli Johanan toimistossa ja sitten mä pyysin vielä niin Samia puhelimella, että sillä nyt sentään olisi järkeä päässä. hän jää tänne kanssa. Joo. Kova juttu oli. Niin, me oltiin Tumpikassa, oltiin Interrailillä. Niin, me tultiin Interrail-matkalla. Joo, sitten me ei tiedetty koko jutusta, mitä me oltiin vaan siellä, että rundi alkaa ensi viikolla niin. Ja että pitää siiheksi tulla stadia. Joo. Sitten mennään Lidon toimistoon, niin Lido sanoi muistaakseni jotain, että nyt on hyviä uutisia sekä huonoja uutisia. Että levy on ykkösenä, mutta ei ole bändiä. Rundille pitäisi lähteä muutaan päästä. Ja joo. Sitten sitten Stefan oli vanha luotto kitaristi. Niin, ja kerrankin vapaana. Niin, se oli just päässyt jailhousesta. Hoidettiin se siihen pykälään. Mutta sitten oli yksi pieni ongelma, että tämä Andy oli vienyt sen Stefanin styrkkarin tonne niin Stokikseen ja sitten Stefan lähti sitä metsästämme puukon kanssa. Sitten jossain Sergeltoretissa ja alla, niin Andy oli nähnyt Stefanin ja se oli mennyt etsinne niin sinne rullaportaiden niin sinne alas, että Stefani olisi nähnyt sitä, kun hurr, jatka menee sitä 3 metriä päästä ojaan. Yeah. En mä itse oikeastaan koskaan ottanut mitenkään vakavasti sellaisia puheita, että mä muka tietäisin jotain, mitä täällä ajassa tapahtui. Sitä jotenkin vaan teki omia juttuja ja se oli jotenkin just sellaista aika tyypillistä keikoilla, kun silloin yleensä oli tapana, että keikan jälkeen ovet oli auki, että fanit saattoi tulla takahuoneeseen ja sitten niin kuin kaikki mimmit meni juttelemaan Tumpin kanssa ja sitten mun kanssa niin kuin haluaisi jutella kaikki nuoret verkkerit kärsimyksineen ja mä saan lukea monta runoa ja tollaista. Et siitä niin kuin hiffasi jotenkin, että et oli sellaista nuorta jengiä, joka jotenkin kuvitteli, että mä olisin jonkunnäköinen profeetta tai tietäisin jotakin, mitä. Että mulla olisi jotain helvetin salattua tietoa ajasta. Ja kuitenkin itsellä oli koko ajan vaan se olo, että mä oon ihan yhtä kusessa tässä kuin muutkin. Ja samassa kusessa mä oon edelleenkin. Sisko tahtoisin jäädä, moottoritie on kuuma. Kaupunkien valot mulle huutaa. Tahtoisin selittää.